MM-kultaa 85, Kulmin lentomäen MM-pronssia 86, 3 maailmancupin kokonaisvoittoa. Miltä tornissa tuntuu, kun alla yleisö ottaa? Onko lentoratas tänään hollillaan? Miltä ylhäältä näyttää? Lihuuko liput Suomen? Vai onko tuulet täysin tyyntyneet? Lennä Nykäsen Matti, lennä Nykäsen Matti. Tule elävänä takaisin. Hyvät laadut sua auttaa, ne alaspäin sua neuvoo. Onko tänään ponnistus kohdallaan? Kuuletko yleisö ulvoo, kun yli kriittisen pisteen hyppysi otetaan kantavaan? Lennä Nykäsen Matti, lennä Nykäsen Matti. Tule elävänä takaisin. Lennä Nykäsen Matti, lennä Nykäsen Matti. Tule elävänä takaisin. Näetkö ihmisten katseet, kun ne sua palvoo, kun ne sun auttavat voittavan? Kun valmistaa